Moi! Tein videon 5 maailman ällöttävimmistä ruuista. Tämä on ensimmäinen top 5 listavideo, joten tämä ei ehkä ole mitään kauheata silmänkarkkia, mutta suunta on vain ylöspäin. Ei muuta. Nauttikaa videosta, olisin kiitollinen, jos jaksaisitte jättää liken perään. Kanmuna, eli balut, on siinä mielessä erikoinen ruoka, sillä muna on hedelmöittynyt ja ankan siki on jo lähes kuoritumisvaiheessa, joka tekee ruoasta mielestäni varsin ällöttävän. Eli joka meinaa käytännössä sitä, että ankan poikainen keitetty muna on sen sisällä. Pallokala. Japanissa valmistetaan pallokalasta fugu-nimistä ruokaa, jota arvostetaan suuresti sen suuhun tuottaman kihelmöinnin takia. Fugu pitää osata kuitenkin tehdä oikein, sillä pallokalassa olevat tetrodoksiini myrkky voi jopa tappaa ihmisen. Joten tämän takia en lähtisi ihan heti tätä ruokaa kokeilemaan. Apinan aivot ovat perinteistä ruokaa Kiinassa ja Indonesiassa. Niiden ollaan uskottu auttavan erilaisiin sairauksiin, joka on johtanut niin uskomattomaltakin kuin se kuulostaakin apinoiden liialliseen metsästykseen. Vaarana kumminkin tässä safkassa on se, että niistä voi saada Creutzfeldt Jakobin taudin, joka on aivorappeutumissairaus, joka johtaa yleensä kantajansa kuolemaan. Käärmeviini on suosittu Aasiassa. Se on riisiviiniä, jossa on haudutettu kokonaisia käärmeitä. Tästä uskotaan olevan lääketieteellistä apua erilaisiin vaivoihin. Ehkä en kumminkaan itse lähtisi tätä lääkettä kokeilemaan. Surströmmin eli hapansilakka on ruotsalainen perinneruoka, joka sisältää suolavesiljouksessa 1-2 kuukautta käynyttä silakkaa. Hapansilakkaa myydään säilykepulkeissa sen pahan hajun takia. Paha haju myös estää silakan syömisen sisällä, jollei halua, että tää lohaisee 2 päivää avaamisen jälkeen. Itsellenikin ollaan tätä herkkua tarjottu, mutta en tohtinut maistaa se omaperäisen hajun takia.